Moi, eli tää on tää Hakuna Matata. Sana ihana ja niin edespäin. Mä en nyt jaksa laulaa sitä ja mä oon yksin. Eli Tehila ei oo nyt täällä. Se on sen omassa kotona. Ja ajattelin tehdä tällaisen videon, kun ei ollut oikeastaan mitään tekemistä. Ja sori, mä oon vähän kipeä tai flunssa. Et saatan näyttää ihan kauhealta ja tälleen. Niin, ajattelin vähän kertoa itsestäni, että sit seuraavalla kerralla, kun mä oon Tehilankaa, että siis yleensähän me tehdään nämä videot kahdestaan, mut nyt se on siellä kotona, niin mä teen nyt yksin tällaisen videon, että esittelen itteeni ja tälleen, niin sekin saa sitten tehdä sellaisen videon itse, jos haluaa, että se esittelee myös itseään kanssa. Eli joo, no tosiaan mun nimi on Vilja ja mä asun Kouvolassa ja mä harrastan laskettelua. En oikeastaan muuta. Ja mä tykkään tosi paljon eläimistä, koirista. Mulla on 2 koiraa ja 2 undulaattia. Ne on mun mummilla. Ja mitäs muuta mä voisin kertoa? Mun perheeseen kuuluu äiti ja isä, mutta ne on eronnut. Ja mä oon just nyt mun iskällä. Ja no puoli sisko ja puoli veli. Ne asuu sit ihan muualla. En nyt tässä mainitse. Ja mitäs muuta voisin kertoa? No tänään mä en oo tehnyt kyllä oikeastaan mitään, koska ei oo sille ollut mitään tekemistä ja oon ollut koneella tällä, mutta kun on tosiaan kipeä, niin ei oikein jaksa tehdä mitään. Ja niin. Kyllä. Ottakaa ihan hetki. Joo. Sitten kun mä nyt selitän tässä, sitten varmaan kiinnostaa. No käsit kattokaa, jos ette halua, jos te ette kiinnosta. Mä nyt sit vaan tein tällaisen videon. Kommentteja, kiitos ja paljon tykkäyksiä, jos haluatte, jos tykkäätte. Ja jos haluatte, niin voidaan tehdä Tehilankaa lisää videoita. Ja videot toivomuksia, mitä te haluatte, että me tehdään. Haluatteko se, että me sekoillaan vai haluatteko se, että me kerrotaan meistä jotain tai ihan mitä vaan, mitä te haluatte. Niin kirjoittakaa tosiaan kommentteja. Joo. Tää oli nyt tällainen videopostaus tänään. Moikka! Menikö tää nyt pois päältä?